Moi ja tervetuloa seuraamaan Silmukansaalistuspodcastin 3. osaa. Mun nimi on Silmukansaalistaja eli Maija ja tänään on 16. elokuuta. Mun edellisestä jaksosta on ehtinyt kulua taas pari viikkoa. Tässä on ollut kaikenlaista touhua ja menemistä, mutta tällä viikolla meillä on palattu taas arkeen. Mies on mennyt töihin ja sillä vähän taas aletaan hakea sitä, miten se arki tässä rullaa. Mä vähän meinasin, että tää videon kuvaaminen saattaa mennä loppuviikkoon, koska meillä on tulossa uusi hella. Ja mä ajattelin, että ei ole kauhean kiva kuvata sillä että sitten yhtäkkiä tullaankin soittamaan ovikelloa ja tuomaan hellaa ja sitten täällä on kamerat ja kaikki hommat levällään keittiön pöydällä niin kuin tällä hetkellä. Mutta mä sain tuossa äsken sitten soiton, että huomenna tulee hella, niin mä uskaltaudun sitten kuvaamaan nyt kun tuo Kuopuskin tuolla nukkuu. Toivottavasti sitten, jos se nyt huomenna keskiviikkona, niin jos torstaina saisin tän sitten sinne eetteriin, YouTubeen julkaistua. Toinen asia, mikä mua epäilytti tämän jakson julkaisussa, oli se, että mä oon ollut tässä vähän kipeänä ja mun on ollut välillä ääni aika painuksissa ja että miten mun ääni kulkee. Tällä hetkellä se kulkee aika hyvin. Mä toivon, että se ei petä tässä jakson aikana, mutta katsotaan kuinka mun käy. Totta kai pitää kiittää kaikista kommenteista, mitä mä oon saanut. Taas kivoja kommentteja. Enimmäkseen rakentavaa palautetta, mutta se on edelleen ihan hyvä. Miehen tekemiä töitä toivottiin ja tällä kertaa niitä nähdään. Sillä mä esittelen pari työtä, mitkä piti olla meidän yhteisprojekteja, mutta jotka kaatu suuritöisinä sitten. Tai kaatu, mutta niistä tulee jotain vähän pienempää sitten loppujen lopuksi. Kuten nimestä ehkä jo arvaa, niin tänään olisi tarkoitus puhua virkkauksesta. Vain ja ainoastaan virkkauksesta. Katsotaan niitä neulajuttuja sitten seuraavalla kerralla. Ja tää idea tuli ihan siitä, että paljon on just sitä kehuttu, että on kiva, että mä puhun virkkaamisesta, niin mä ajattelin, että aina välillä voisi pitää tämmöisiä jaksoja, että puhutaan sitten pelkästään virkkausjutuista, koska niitä kuitenkin jonkin verran mulla on valmiina ja niitä jonkin verran myöskin teen, joten en ole kokonaan niin kuin neulomista lopettamassa eikä neulomisesta puhumista lopettamassa, mutta että välillä voisi tehdä tämmöisiä vähän spesiaalimpia jaksoja. Voitaisiin aloittaa valmiilla tälläkin kertaa, koska se aika usein näissä podcasteissa tuntuu olevan tapana. Eli valmistunut on sellainen työ, jota mä oon tässä nyt ensimmäisessä ja toisessa jaksossa esitellyt. Ensimmäisessä jaksossa osiossa puikoille, jos niikseen tulee, eli aikomuksena oli virkata, ei neuloa tällä kertaa, vaan virkata. Sitten edellisessä jaksossa näytin sitä keskeneräisenä. Olin kantapäässä. Arvaatteko mistä on kyse? Tadaa! Jouluvillasukka, tai siis joulusukka, ei villasukka, koska tää on akryyliä. Eli Novitan Helenistä tehty Repeat Crafter Me blogin ohjeetta modifioiden tein tämän. Tällainen. Ihan puolipylväillä tehty. Eros tosiaan siitä alkuperäisestä ohjeesta sillä, että se oli se lumiukon näköinen, mistä olen nyt puhunut tässä jo 2 edellisessä jaksossa. Eli ehkä muistatte, tai jos ette ole kattonut, niin kattokaa ne jaksot tai menkää sinne Repeat Crafter Me blogiin, se löytyy sieltä. Mä luulisin, että se voisi löytyä vielä jopa jostain ihan ekalta sivulta, koska siitä ei kauheasti aikaa ole, kun se ohje julkaistiin, mutta löytyy sieltä kuitenkin. Eli tämmönen lumiukko joulusukka. Mutta mä tosiaan tein tämmösen punaisen, koska esikoinen halusi punaisen sukan. Vitosen koukulla tän tein. Itse asiassa, vaikka mä nyt esitän tän valmiina, niin ihan valmista ei vielä oo. Mä oon ajatellut, että mä voisin tähän meidän pojan etukirjaimen eli E:n tänne virkata ja ommella kiinni.
Koska musta jotenkin tuntuu, että se jotain vähän kaipaisi. Valkoisen osan tein kaksinkertaisena ja sitten virkkasin tänne kiinni. En ommellut niin kuin ensin ajattelin, vaan virkkasin. Ja sitten tein tänne tämmöisen lenksun, millä tän saa sitten kiinni johonkin. Mihin sitten haluaakaan pistää kiinni. Ja semmonen joulusukka valmistui. Tää oli yllättävän nopea tehdä ja kyllä se kantapääkin sieltä sitten selvisi, että miten se sieltä lähti tulemaan. Se oli kyllä ihan yksinkertainen homma sitten noin niin kuin loppuviimeksi. Ja oli kiva semmonen nopea juttu. Musta tuntuu, että mä harvoin nykyään teen mitään näin äkkiä kun mä tein. Olisikohan tähän mennyt 2 viikkoa suurin piirtein aikaa ehkä. Sillä on ihan suht nopea niin kuin mun työksi. Kyllähän joku varmaan tämmöisen olisi yhdessä illassakin pykännyt kasaan, mutta multa se nyt ei ihan onnistu. Ihan virkkausnopeudenkin takia. En ole mikään kauhean nopea. Niin kuin olen ennenkin sanonut. Mennään keskeneräisenä osioon. Muutama vuosi sitten mä rupesin miettimään, että esikoisen sänky kaipaisi päiväpeittoa. Mä olin aikaisemmin törmännyt muita ihania blogin plussapeittoon. Ja ajattelin, että siitähän tulisi kiva päiväpeitto. Ideana oli siis se, että virkattiin tämmösiä isoäidin neliöitä, eri värisiä. Ja sitten niitä yhdisteltiin sillä että tänne saman värinen ja tänne joka puolen niin kuin keskimmäisen viereen saman värinen, jolloin siitä tulee plussa. Ja sitten näitä eri värisiä plussia yhdistellään sillä että siitä tulee peitto. Tosi kivan näköinen. Kannattaa googlettaa, kannattaa käydä kattoon. Ja mähän sitä innostuin ja että joo, ja mä teen kyllä nyt siitä päiväpeiton esikoiselle ja mieskin innostui siitä. Ajattelin, että hän voisi auttaa ja niitä me sitten virkattiin yhdessä isoäidin neliöiltä, mutta sitten pikkuhiljaa alkoi se karu totuus paljastua, että kuinka paljon niitä siihen peittoon tarvikaan. Mä en nyt muista sitä määrää, mutta ei kyllä päästy puoleen välinkään, kun sitten iski ihan totaalinen, että ei kyllä jaksa. Mitä jos tehtäisiin sitä jotain muuta ja jos ostettaisiin se päiväpeitto sit kaupasta, että ehkä se on kuitenkin vähän liian suuritöinen juttu sitten tähän elämäntilanteeseen. Näitä on näitä neliöitä. Tässä on vaan muutamia värejä. Vielä on muistaakseni ainakin vihreitä ja oliko se jotain muuta, mutta kuitenkin eri värisiä. Ja mä oon vähän nyt miettinyt, että mitä mä näistä tekisin. Ja oon päätynyt semmoseen juttuun, että kun noi projektipussit on nyt ihan kuuminta hottia, ainakin näin niinku podcastajien maailmassa, niin mä ajattelin, että mä voisin jossain kohtaa virkata projektipussin ja sitten niinku pidemmät sivut päällystään näillä isoäidin neliöillä. Mut mä en nyt ole ihan 100 varma vielä siitä suunnitelmasta, eikä mulla oikeastaan ole nyt just tällä hetkellä sille projektille aikaa, että se menee kyllä ihan ehdottomasti varmaan ensi vuoden puolelle ennen kuin mä edes pystyn sitä aloittamaan, mutta kun tässä nyt on tätä joululahjahässäkkää. Sellainen idea olisi, että se voisi olla, tai sitten joku kassi virkkaamalla ja päällystäisi sitten, tai laittaisi näitä siihen päälle. Sillä että siellä olisi kuitenkin joku takana. Tokihan sinne voisi ottaa kankaankin, mutta mä oon niin onneton ompelija, että sit mun pitäisi varmaan pistää mies siihen ompeluun. Oon kyllä ajatellut, että nyt pitäisi kokeilla, että miten se ompeleminen sujuisi, että jos koittaisi jonkun projektipussin ommella. Mutta katsotaan. Nyt ei puhuta siitä, koska nyt puhutaan virkkauksesta. Semmosia neliöitä. Näitä riittää ja sitten katsotaan joskus, että mitä näistä on syntynyt. Lankana näissä on käyttänyt Novitan Miamia ja sitten tää on jotain puuvillaa.
en nyt muista mitä puuvillaa, mutta puuvillaa kuitenkin. Novita Miamista tykkään virkata. Se on ihan mun yksi lemppareita. Niistä tykkäsin aikoinaan tehdä amigurumeitakin kyllä silloin kun niitä tein ja muutenkin virkata kaiken näköisiä juttuja. Jos niinku puhutaan lempilangasta, niin se voisi olla niinku mun yksi lempilanka. Ei mulla kauheasti ole mitään lempilankoja muuten. Mä tykkään enemmänkin niinku kokeilla jotain uutta ja sillain. Että semmoista ihan suosikkia ei ole vielä niinku neulonnan puolelta tullut, mutta se Novita Miami voisi olla kyllä yksi ihan lempilanka näin niinku virkkauksen osalta. Ja kuten mä äsken sanoin, niin tarkoitushan oli sitten ostaa se päiväpeitto. Ja sitten kävikin toisin. Taas iski inspiraatio. Repeat Crafter Me-blogissa alkoi tulemaan vuosi sitten tämmösiä corner to corner tilkkuja, mistä oli tehty peitto. Ja mä ajattelin, että no niin, siinähän se on. Että jos joku pystyy noin nopeasti tekemään peiton tuommoisista isoista tilkuista, niin tehdäänpä siitä päiväpeitto. Mutta sitten siinä oli tietysti se, että mikä se aihe olisi, koska ne oli semmosia kuvallisia nämä tilkut. Ja meidän poika oli silloin aivan hullaantunut ja on vieläkin vähän ainakin niin supersankareihin. Niin totta kai supersankarien logoja sitten ruvettiin muutamaan tämmöisiksi ohjeiksi, mitä pystyisi virkkaamaan. Niistä tuli sitten tämmösiä. Miehen kanssa siis innostuttiin näistä yhdessä, mieskin teki näistä. Mä voisin oikeastaan tehdä niin, mä näytän ensin ne, mitä mä oon itse tehnyt ja sitten näytän ne miehen tekemät. Niin te huomaatte, että tai anteeksi, täällä on yksi miehen tekemä, mutta kuitenkin huomaatte, että kumpi meistä osaa ja kumpi ei. No joo. Eli tässä on ensin tadaa! Kuka tunnistaa? Salama tietysti. Salama supersankari eli Flash englanniksi. Yksi mun ehdottomia lemppareita henkilökohtaisesti. Kun nyt on tähän supersankari niin kun teemaan tässä pojan myötä tutustunut, niin Flash on mun ihan ehdoton. Mä tykkään Flashista. Ja sen takia mä halusin tehdä Flashin logon. Eli tämmönen. Nämä kaikki on neulottu vitosen koukulla. Ja ideanahan on se, että ensin tehdään täältä niin kuin, ensimmäinen. Nämä koostuu niin kuin 3 pylväästä, aina tämmönen 1 neliö. Ensin tehdään se 1 neliö, sitten tehdään toinen ja sitten 3. Ja se etenee niin kuin tällainen niin kuin kulmasta kulmaa. Ja niitä lisätään niin kauan kunnes ollaan sitten täällä kulmassa. Ja sitten niitä ruvetaan sen jälkeen niin kuin vähentämään. Siinä on ihan omat tekniikat. En rupea sitä tässä nyt selittää, koska se on aika vaikea, mutta niin kuin selittää, ei tehdä vaan selittää. Mutta netistä löytyy kyllä ohjevideoita sitten, että mistä näkee miten se tehdään. Ja ne on kyllä tosi helppoja tehdä. No seuraavana sitten täällä on, joka on ehkä vähän vaikeampi nähdä mikä se on. Koska tähän pitäisi vielä tohon tehdä niinku langalla semmoset, että saa mustaa. Mutta siis Wonder Woman eli ihmennainen. Näissä siis lankoina on käyttänyt Novitan seiskaveikkaa, tää punainen täällä. Ja tässä on mustana ja keltaisena Sadness Gardenin Pretty Scar. Sadness Scar. Sanoisin jostain syystä aina Sadness Scar. Mutta joka tapauksessa. Se ei ollut se lanka mun mielestä kauhean hyvää virkata. Täyttä villaa. Niin se ei, mä en tykännyt siitä, miten se lanka tuntui. Niin mä en tehnyt sitä sitten enempää kuin tähän yhteen tilkkuun. Tää on aika tämmöstä kutiavaista. Ja sitten tietysti se, että sit kun tän pesee, niin tarvii muistaa se, että
se mitä tästä tehdään, niin se pestään käsin, että montahan tästä tulee jotain. En uskalla edes ajatella, mitä tulee, kun tää kutistuu tästä ja tää jää normaaliksi. Joo. Minä ja pesukone, niin siinä voi sattua kaikenlaista. Sitten Batman. Joo. Tää oli mun eka, minkä mä tein, ja sen ehkä jotenkin huomaa. Vai mitä? Täältäkin puuttuu toi. Pitäis tehdä toi musta juttu. Jotenkin tää näytti vähän semmoselta. En nyt tiedä sitten, että tuliko siitä hyvä. Varsinkaan kun... Okei, nyt mä sen näytän. Siis verrathan nyt tätä. Siis tämä on minun tekemä. Ja sitten ihan oikeesti miehen tekemä. Supermies. Siis ihan näytän väärältä puolelta. Nyt on oikea puoli. Että niinku oikeesti. Siis meillä on mies just tämmönen, että kun mä alan tekemään jotain ekaa kertaa, niin mä sohloon ja sählään ja siitä ei tule yhtään mitään ja se on ihan ruma ja sitten mies lukee vaan ja katsoo hettä ja sitten se tekee tämmösen. Ihan niinku täydellinen, mä en tajua. Ehkä vähän kade. Mutta siis on, totta kai on ylpeä, kuinka taitava ihminen voi olla. Ja neurovia ja virkkaavia miehiä muutenkin on aika vähän. Ja sit kun tekee tämmöstä jälkeen, niin huhhuh. Ei siinä mitään. Rakastan häntä kaikesta sydämestäni. On tosi kiva, kun on semmonen mies, joka myös tekee samoja juttuja, että virkkaa ja neuloo, niin sit niinku ymmärtää sen, että mikä se on. Et sit kun iskee se, että on pakko tehdä jotain, niin sit se niinku tajuaa. Et sitä ei niinku tarvitse sillä selittää. Mutta se tällä kertaa sitten. Tämmönen oli sinun kansallistus virkkaus special. Ensimmäinen laatuaan. Tuleeko lisää? Mitä sanotte? Mitä tykkäsitte? Tykkäsittekö? Kommentteja saa laittaa. Se on aina kiva juttu. Mä oon huomannut, että bloggaamisessa ja podcastaamisessa on semmoinen ero, että bloggaamista on ihan helppo tehdä itselleen. Sitä on helppo pitää vähän semmosena päiväkirjatyyppisenä ajatuksena, jolloin sitten se kommentointi, mitä tulee, niin on niin pelkkää plussaa siihen päälle. Mutta podcastaaminen on sitten taas enemmän, että siihen kaipaa sitä, että joku muukin on tykännyt niistä sä puhut. Tai ehkä se on sitten sitä, että on niin paljon niin kuin pois omalta mukavuusalueeltaan tässä kameralle puhuessa. Olen iloinen siitä kommenttimäärästä, mitä on saanut. Lisääkin saa toki pistää. On tää sen verran kivaa hommaa, että ihan varmasti teen tätä jatkossakin. Tuli sitten kommentteja 1 tai 2 tai 100. Tuskin 100, mutta se mitä tulee, niin se on kaikki plussaa ja kaikki hyväksi. Niin kun tuntee, että on niin kun oikealla tiellä ja että jotain muutakin kiinnostaa. Mutta se tällä kertaa. Seuraava jakso tulee sitten joskus. Mä toivon, että mä ehtisin vaikka ensi viikolla kuvaan uuden jakson. En lupaa mitään, mutta se olisi ihan kiva. Silloin voitaisiin katsoa vähän neulejuttuja. Mä toivon, että mulla olisi silloin yksi työ valmis. Mikä on silleen aika haastavassa kohdassa, että sitä ei pysty kauheasti tekemään niin kuin kerrallaan. Katsotaan sitä sitten ensi kerralla, onko se valmis vai ei. Kommenttia saa laittaa tuohon alas. Tai sitten sinne Ravelryssä se suomalaiset podcastit-ryhmä. Siellä on sinun kansallistusketju. Sinne voi kommentoida. Mä linkitän myös tämän videon, sit kun mä saan tän YouTubeen, niin sinne. Painakaa peukkua, jos tykkäsitte. Jakakaa, jos siltä tuntuu. Ja painakaa sitä tilaa-nappia, jos ette vielä ole tilannut. Ja jos haluaisitte tilata, niin painakaa sitä.
Mitä itse kehua taas. Sori. Mutta seuraavaan kertaan sitten. Moikka!